todellinen omistaja yrityksessä on se taho, jolla on sekä tahto että kyky ohjata sitä yritystä. Tervetuloa Pelastetaan strategia-ohjelman pariin. Mun nimi on Antti Haapakorva ja tavoitteenani on yhdessä mielenkiintoisten vieraiden kanssa tehdä strategiasta helposti lähestyttävä ja inspiroiva työkaveri, joka tuo motivaatiota ja merkityksen tunnetta arkeen. Podcastin tuottaa Talentre Oy. Sukellaamme tässä podcastissa kevään ajan omistaja-, hallitusjohtoketjun eli OHJ-ketjun yhteistyön eri näkökulmista. Samalla tarkastelemme yhteistyössä HHJ:n kanssa tekemämme suuren hallitustutkimuksen löydöksiä. Tutkimuksessa kävi esimerkiksi ilmi, että yrityksissä, joissa hallitus on onnistunut roolissaan ja omistajan tahto on kirkas, usko tulevaisuuden kasvuun on muita vahvempi. Tässä jaksossa tarkoituksena onkin jutella ennen muuta omistamisen yhteydestä kasvuun ja siihen, miten sitä tehdään paitsi omistaja-arvoa tuottavasti, myös maapallon kannalta kestävästi. Ja tänään meillä on vieraana Vaisalan ja Teknologiateollisuus ry:n hallituksen puheenjohtaja Ville Voipio. Sä oot, Ville, koulutukseltasi tekniikan tohtori ja toimit myös esimerkiksi Turun yliopiston kauppakorkeakoulun työelämäprofessorina sekä Aurora-yhtiöiden hallituksessa. Lisäksi sinut palkittiin tammikuussa 2025, eli ihan hiljattain pörssigaalassa kestävän kasvun tekijäpalkinnolla. Oikein lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia. Sä kävelit tänne tuolta Etelärannasta käsittääkseni suoraan. Minkälaisia, tai en tiedä kävelitkö, mutta tulit sieltä joka tapauksessa. Minkälaisia ajatuksia oli tuossa matkalla? Hyvä kysymys. Nämä on tietysti vähän erilaisia maailmoja. Yritysmaailma, jossa ajatellaan sen yhden yrityksen etua ja sitä, että miten sitä päästään niin kuin edistämään, ja sitten edunvalvontamaailma, jossa täytyy katsoa aika paljon laajempaa kokonaisuutta. Ehkä tässä niin kuin hauskasti oli niin, että Etelärannassakin keskusteltiin strategiasta ja tietyn edunvalvontayhteisön strategiasta. Just näin. Eli olet niin orientoitunut aiheeseen. Mä oon nyt erittäin strategia-workshop-orientoitunut. No niin, mahtavaa. Sä oot mukana Vaisalan tarinassa ymmärtääkseni jo 4. polvessa. Mutta minkälainen on sun tämmöinen henkilökohtainen uratarina muutamalla pompulla? Joo, mä oon siis hardcore-nörtti sielultani, eli ihan diplomi-insinööritekniikan tohtori. Mun väitöskirja oli täynnä fysiikkaa, vähän kemiaa, signaalin käsittelyä, eli ihan perinteistä tämmöistä insinööritiedettä. Ja mulla oli aika lailla ambitiot siinä, että mä haluan olla niin kuin todella hyvä tuotekehitysihminen ja luoda sitä kautta uutta. Ja sillä alalla paljon teinkin. 20 vuotta olin semmoisessa yrityksessä kuin GoPatents tai yritysryhmässä. Aloitin tämmöisenä, oikeastaan voi sanoa, että tuotekehityksen kesätsupparina, kesäteekkarina siellä ja päädyin toimitusjohtajaksi sitten loppujen lopuksi. Sieltä sitten 20 vuotta sitten lähdin katsomaan, että mitä muuta maailmassa on ja sen jälkeen on löytynyt paljon kaikenlaista muuta startuppeja, hallitustyöskentelyä, edunvalvontaa ja ehkä se on näin, että jos mulle olisi noin niin kuin 25 vuotta sitten sanottu, että kuulee, että sä jossain vaiheessa sä oot kauppatieteellisessä professorina, vaikkakin valeprofessorina eli työelämäprofessorina, niin täytyy sanoa, että en olisi uskonut. Joo. Ja taas sitten mun ja Vaisalan story on semmoinen, että ja tätä taas kukaan muu ei usko. Mä oon mittaustekniikan tohtori, eli nimenomaan Vaisalan alalla, mutta mulla ei ollut mitään tekemistä Vaisalan kanssa. Muuten kuin totta kai niin kuin omistajana ja vuosikertomuksia luin, mutta niin kuin mitään lähempää tekemistä suunnilleen 41. elinvuoteeni. Ja sitten sen jälkeen hallitustyöskentelyn kautta ja tietysti nyt jos tekisi tuommoisen MRI-kuvauksen mun aivoista, niin siellä varmaan Vaisalan logo jossain kohtaa alkaa olla. Niinpä. Oletko koskaan pohtinut sitä, että onko kuitenkin jotenkin alitajuisesti tai intuitiivisesti toi Vaisala vaikuttanut tähän niin kuin uravalintaan tai ennen kaikkea siihen, että mihinkä olet lähtenyt niin kuin sitä omaa oppimispolkua viemään? Mä en usko. Mä oon ollut vähän tämmöinen, ihmisillähän on semmoisia hirveän suunniteltuja uria. Kuullaan hienoja uratarinoita, että suunniteltiin näin ja tehtiin steppi stepiltä ja katsottiin KPI:t ja homma meni just niin kuin piti. Ja mun uratarina muistuttaa semmoista niin kuin lastua laineilla. Eli mä oon tehnyt semmoisia asioita, jotka on tuntunut mielekkäitä ja kun uusia mahdollisuuksia on tullut eteen, niin sitten mulla on vähän semmoinen luonne, että mä tykkään tehdä uusia asioita ja sitten on
niistä ottanut kiinni. Mutta en mene syvempään freudilaiseen analyysiin siitä, että mikä nyt olisi johtanut mihin. Joo. Ja useinhan se on niin, että kun katsoo niin varsinkin nuorena, kun katsoo eteenpäin, niin se näyttää hyvin suoraviivaiselta se ura. Ja sitten kun joskus katsoo taaksepäin, niin sitten just huomaat, että on siinä se lastuelementtikin. Mä oon vähän ajatellut tätä niin kuin sitten toisaalta vähän toisinkin päin, että tämmöisestähän voi rakentaa tosi hienon storin siihen henkilöbrändiin, että niin todella määrätietoisesti tässä tein. Ja tuossa vaiheessa rupesin kiinnostumaan ja opiskelemaan näitä asioita, mutta jos et kerro kenellekään muulle, niin onhan tämä nyt ollut vähän tämmöistä ajelehtimistä. Joo, just näin. Otetaanko ensin kiinni Vaisalasta ja Vaisalan kasvusta ja taustasta ja numeroista? Niin kuin sanoit, teidät tunnetaan, Vaisala tunnetaan mittausteknologiasta, mutta myös siitä, että te olette kasvanut hyvin, mikä ei välttämättä ole ollut kaikilla suomalaisilla pörssiyhtiöillä ihan sama tilanne. Mutta jos katsotaan ihan tämän numeroita, niin esimerkiksi te olette kasvanut 62% tuossa viimeisen tai vuosina 2017-2023 ja tämä osakekurssi on noussut 2000-luvun alusta lähes 500%. Niin mitä sä ajattelet, mikä sen menestyksen taustalla on ja ennen kaikkea, että miten tällaista kasvua ohjataan ja johdetaan? Nämä numerot kuulostaa tosi isolta siinä vaiheessa, kun katsoo tuommoista vaikka 6 vuoden numeroa tai 10 vuoden numeroa. Ja sitten kun katsoo sitä arkipäivää, niin onko se sitten 10% vuodessa vai mikä on kasvu niin se on silloin erinäköinen. Eli näähän tapahtuu tietysti asteittain, jotenka ehkä mun perspektiivistä vielä tämän kokoinen kasvu ei ole niin kuin operatiivisesti vaikeasti manageroitava kasvu. Ei siellä niin kuin, ei tule 50% vuodessa tai 100% vuodessa, ei ole mikään semmoinen rakettikasvu. Mutta tietysti niin kuin ehkä kiinnostavampi kysymys on se, että miten tämmöinen kasvu saadaan aikaan. Ja tässä olisi niin kuin, vitsi kun mä olisin viisas, jos mulla olisi semmoinen resepti, jonka kaikki voi kopioida tästä, että näin tehdään kasvua. Mutta jos katsoo niitä elementtejä, niin tietysti se on vaatinut sitä, että me ollaan panostettu tulevaisuuteen aika määrätietoisesti hyvin pitkään. Nyt jos katsoo vaikka kuinka me ollaan tehty tuotekehitystä. Ja tietysti tämmöisellä alalla, niin se, että on siellä huipulla, niin se edellyttää sitä, että tekee paljon. Se on auttanut toki sitten se, että ymmärtää, minkälaisia megatrendejä on. Ja sitten ihan pieni osa on tietenkin tuuria, että sattuu olemaan sellaisilla toimialoilla, joilla kasvua on ollut mahdollista tehdä. Toki meillä on siis ollut myös bisniksiä, jotka ei ole mitään räjähtäviä kasvubisniksiä. Et nyt tässä niin kuin itse asiassa mun pitää kysyä sulta, että jos mä sanon sanan Vaisala, niin mitä sulla tulee siitä bisniksestä ihan ekana mieleen? No sää. No niin, aivan loistavaa. Ja meidän säämittausbisnis, me siis Vaisalan laitteella tehdään yli puolet maailman meteorologisista ammattimaisista havainnoista. Eli siis markkinaosuus on, niin kuin, me ollaan ihan ylivoimainen ykkönen ja meillä on hyvin laaja repertuaari siellä. Mutta se ongelma on se, että meillä on tietysti niin kuin asiakkaina on esimerkiksi valtiot ja me tiedetään, miltä valtioiden budjetit näyttää. Ja tämä tarkoittaa, että eihän tämä ole mikään niin kuin huikea kasvubisnis, sinänsä se semmoinen perusbisnis. Mutta se on ihan hyvä bisnistä ja se on suhteellisen isoa bisnistä. Ja isommassa firmassa on aina niitä semmoisia, mitkä on kasvanut. Toisaalta me tehdään esimerkiksi digitaalista bisnistä. Tällä hetkellä me myydään dataa. Ja aika moni muuten löytää Vaisalla lähinpaikka, mistä löytyy on oma auto. Eli jos siellä autossa katsoo, niin siinä on se infotainment-ruutu, josta niin kuin se ärsyttävä kosketusnäyttö siinä, johon ei koskaan osu ajaessaan. Mutta sieltä saattaa löytyä säätietoja, aika usein sieltä löytyy Vaisalan logo, eli me myydään näille melkein kaikille suurille autovalmistajille säätietoja, tämmöisiä bisniksiä. Ja sieltä digibisniksestä löytyy sitten semmoisia bisniksiä, jotka onkin sitten jo kasvavampia bisniksiä. Viittasitkin tuossa teidän tähän niin kuin tutkimus- ja kehitystyöhön ja teillä jostain luntaisin, että 13% liikevaihdosta suurin piirtein käytetään tutkimus- ja kehitystyöhön ja peräti vajaa 30% henkilöstöstä työskentelee sen tuotekehityksen parissa, miten te olette niin kuin siinä OHJ-ketjussa omistajat, hallitusjohto, niin päätyneet priorisoimaan näin merkittävästi tätä tämmöistä niin kuin innovaatiotoimintaa, vai onko se jotenkin sillä niin kuin DNAssa ollut alusta asti? No toi on varmaan se osa vastausta, että se on DNAssa ollut alusta asti, mutta sitten jos me ajatellaan, että tämä alusta asti tarkoittaa 89 vuotta, niin se tietysti edellyttää, että varmaan on tehty myös sitä tukevia päätöksiä ja ihan oikeasti, jos katsoo sitä koko historiaa, niin aina välillä ollaan aliinvestoitu R&D:hin, nähty ihan selvästi se, että ei laiteta ihan niin paljon ja sitten syntyy teknologiavelkaa ja sitten sitä on inhottava kuroa kiinni ja sitten joutuu investoimaan enemmän. Se on tietysti niin, että jos myy jotakin, mikä on teknologian huipulla, niin sitten on syytä investoida siihen, että on siellä teknologian huipulla. Eli kyllä se on myös osittain tietoisia valintoja matkan varrella. Ja sitten kun ajattelee tätä OHJ-ketjua, niin totta kai silloin kun yrityksellä on omistaja
ja tästä voidaan keskustella myöhemmin, että miksi mä sanoin, jos yrityksellä on omistaja, niin se omistajan äänienhän pitäisi olla, niin kuin jos asiat toimii, niin sen pitää olla tärkeä. Eli omistajatahdossa pitää olla se, että ymmärretään, että minkälaisessa bisneksessä me ollaan, millä keinoilla me halutaan siellä menestyä. Ja totta kai meillä on niin kuin omistajilla ollut hyvin tämmöinen selkeä toteamus, että me ollaan tiedelähtöisessä mittausbisniksessä, joka tarkoittaa, että me tarvitaan se ketju ja meidän pitää investoida siihen. Joo. No pakko kyllä heti tarttua siihen, että miksi sanoit jos yrityksellä on omistaja? No niin, no tietysti Vaisala on pörssiyhtiö ja pörssiyhtiöt on aika monenlaisia. Meillä on semmoisia pörssiyhtiöitä, jotka on hyvin hajautuneesti omistettuja ja silloin meillä on itse asiassa, mä sanoisin, että siellä on paljon sijoittajia, joilla on osakkeita. Ne on osakkeen omistajia, mutta se miten mä määritän yrityksen omistajan on se, että todellinen omistaja yrityksessä on se taho, jolla on sekä tahto että kyky ohjata sitä yritystä. Ja mikä se sitten missä yrityksessä, että jos meillä on niin kuin Romppasen konepaja ja Romppanen omistaa 100% osakkeista, niin Romppanen on varmaan se omistaja. Mutta sitten pörssiyhtiöissä on vähän hähmäisempää, että siellä voi olla isossa yrityksessä 20% tai 10%, jolla sä ohjaat sitä yritystä. Joo. Tai sitten et ohjaa. Ja tämä on se, miksi mä vähän provokatiivisesti sanon, että jos yrityksellä on omistaja, koska meillä saattaa olla myös semmoisia yrityksiä, joilla ei ole tämmöistä vahvaa ohjaavaa omistajaa, jolloin se OHJ-ketju on itse asiassa HJ-ketju. Niinpä. Ja sitten me voidaan olla semmoisessa tilanteessa, että hallitus manageroi sitä koko asiaa tai jopa niin kuin ruvetaan manageroimaan omistajaa tai omistajia, eli näitä isoja osakkeenomistajia. Meillähän on suomalaisessa taloushistoriassa, niin tämähän on niin kuin oli joskus semmoinen käsite kuin vuorineuvoskapitalismi, jossa idea oli se, että meillä oli tämä finanssisektori, oli hyvin hajautetusti omistettu ja itse asiassa muutama henkilö käytti siellä paljon valtaa, vaikka niillä ei ollut paljon omistusta. Pakko kommentoida pilke silmäkulmasta. Muistaakseni sillä Eteläranta Kympissä on myöskin siellä aika lähellä yläkerroksia semmoinen sauna, mitä on aika lailla tämmöiseksi vuorineuvos-saunaksi myös sanottu. Että. Joo, tässä on semmoinen hankala piirre itse asiassa nyt näitä tunnustuksia. Mä en ole käynyt siellä kertaakaan. Okay. Mä tiedän, missä se sauna on, mutta mä oon aina neuvotteluhuoneessa. Joo, mulla on kerran näytetty se, mutta ei vielä kutsuttu sinne. No niin. Tuosta omistajista vielä pakko tarttua, kun tuossa toisessa jaksossa juteltiin Tero Luoman kanssa omistajastrategiasta ja hän toi hyvin esille niin kuin 3 tämmöistä ikään kuin identiteettiä. Sama asiaan liittyy, että niin yrittäjä, omistaja ja sijoittaja-identiteetti, josta kaikki katsoo sitä yritystä vähän eri tavalla ja heillä on myös erilainen tunneside siihen yritykseen. Niin tuo on ihan totta, mitä sanoit, että jos se on kovin niin kuin laaja ja kasvoton se omistuspohja, niin silloinhan siellä on vain niitä sijoittajia ja se omistaminen saattaa jäädä niin kuin tavallaan ohueksi. Joo, mä tykkään tuosta eroluokituksesta. Toi aika hyvin niin kuin kaappaa sen, että mikä se koko maisema on. Että meillä on todella niitä ihmisiä, jotka ovat yrittäjiä ja se vaatii jotain ihan omaansa. Sitten meillä on niitä, jotka on todella omistajia ja ymmärtää, mitä omistaja tekee ja tekee niin kuin omistaja tekee. Ja ehkä mä jatkan vielä tähän edelliseen, että niin kuin omistaja versus sijoittaja, niin tämmöinen termi kuin päämäärätietoinen omistaja on mun mielestä aika hyvä, koska meillähän voi olla myös se tilanne, että yrityksellä on niin kuin vaikka joku, joka omistaa 50% yrityksestä ja pystyy periaatteessa sanelemaan, mutta sillä ei ole tahtoa tai osaamista tai jotain muuta kertoa, mitä siellä tapahtuu. Ja jälleen kerran se laiva on aika lailla tuuliajolla. Kyllä. Tuossa alussa viittasin tuohon suureen hallitustutkimukseen, joka tehtiin ja sen mukaan systemaattisella strategiatyöllä on suora yhteys kykyyn menestyä tai kokemukseen sitten kyvystä menestyä. Vastaajista, jotka koki yrityksensä onnistuvan hyvin kasvutavoitteissaan, eli antoi sille arvosanat 4-5, niin niistä 72% oli tyytyväisiä myös strategiatyöhön. Niin olisi kauhean kiva kuulla niin kuin muutama sana vielä niin kuin Vaisalan strategiatyöstä ja ennen kaikkea siitä, että mitä sä näet, kun katsot taaksepäin, mitä siellä on niin kuin keskeisiä strategisia valintoja, mitkä on sitten ohjannut teitä siihen bisnekseen, missä te olette nyt ja siihen tilanteeseen, missä te olette nyt? Joo, jos ajattelee niitä keskeisiä strategisia valintoja, niin sitä mä en osaa sanoa, että olisi ollut joku aivan yksittäinen äärimmäisen tärkeä strateginen valinta, joka olisi ollut semmoinen suuri tienhaara, mutta niitä pieniä tienhaaroja on paljon. Ja tietysti ne pienet tienhaarat ne voi tulla pienistä puroista, mutta ne voi olla jotain vähän isompaakin. Ne voi olla esimerkiksi M&A-keissejä. Ruvetaan miettimään, että onko tämä hyvä ostokohde, mitä me haluttaisiin tai mistä me lähdetään etsimään. Ja niillähän niin kuin tämmöinen olemassa oleva etabloitunut firma pystyy sitten muokkaamaan sitä, mitä se on. Ja toki sitten toisella tavalla, millä me voidaan tehdä uutta. Me voidaan tehdä uutta
R&D-päätöksillä, että mitä me lähdetään kehittämään. Me voidaan tehdä uutta sillä päätöksellä, että miten me panostetaan näihin vaikkapa myyntiin, markkinointiin, mihin suuntaan me halutaan mennä, kenelle me halutaan myydä. Ja tämän takia mä en niin kuin oikeastaan tosiaan osaa sanoa, että olisi yksi asia, joka olisi vaikuttanut enemmän, mutta silloin meillä pitää olla se niin kuin yhteinen ajatus siitä, mihin me ollaan menossa, että jos me niin kuin tehdään näitä päätöksiä, että ne on paljon pieniä arkipäivän päätöksiä, niin silloinhan me just tarvitaan se strategia ja me tarvitaan se yhteinen ymmärrys strategiasta. Että mä toisaalta tykkään niin kuin siitä, mitä Drucker ei sanonut, että niin kuin kulttuuri syö strategia aamupalaksi, mutta se ajatuksena se on niin kuin tärkeä. Eli joitakin asioita pitää saada sinne kulttuuriin. Ja sitten toinen kyllä on taas toinen näitä vanhoja viisauksia, joiden sanoja kukaan ei oikeastaan tarvitse tietää enää, mutta se, että hyvä toteutus on kuitenkin parempi kuin hyvä strategia. Ehdottomasti, kyllä. Eli strategia mulla on aina vähän vaikeus strategian kanssa. Mun on pakko tunnustaa, koska aina kun joku sanoo sanan strategia, niin me joudun kysymään, että mitä sä tarkoitat? Me niin kuin puhutaan strategiasta. Me puhutaan strategioista monessa kontekstissa. Ja sitten jos me lähdetään tuonne oikeasti keskustelemaan, että mitä sä tarkoitat strategialta, mikä se on, että onko se Piatiletka, se 5-vuotissuunnitelma, tämmöinen niin kuin neukkutyyppinen, että me niin kuin näin, onko se strategia jotain ylätasoisempaa, mitä se kertoo, kuka sitä käyttää, mihin sitä käyttää. Ja nämä tuntuu niin kuin itsestäänselvyyksillä, että me ihan heti osataan vastata näihin. Mutta sitten devil is in the details siinä vaiheessa, kun niihin lähtee oikeasti miettimään, että mitä se strategia juuri meidän yrityksessämme tai organisaatiossamme merkitsee, niin eipä se itse asiassa olekaan enää ihan niin helppoa. Muistaen, että sitä strategiaahan pitää katsoa niiden kannalta, jotka sitä käyttävät työkalunaan. Niin. Hallituksessahan tietysti niin kuin me voidaan kokea olevamme ihan äärettömän viisaita. Joo. Ja tästä strategiaprosessikin on vähän semmoinen kysymys. Sanotaanko näin, että me voidaan pitää uusi podi siinä vaiheessa, kun mä tiedän, mikä on täydellinen strategiaprosessi. Eli musta se on semmoinen, mikä kanssa elää ajassa. Ja meillä on tässä ajassa paljon semmoista, mikä myös haastaa aika paljon tämmöisiä perinteisiä viisauksia. Että tämä kellotaajuus, millä maailma muuttuu, niin se voi olla, että meillä on aivan loistava toissa viikon strategia, joka ei enää toimi. Kyllä, ihan just näin. Otetaan kiinni vielä, mennään syvemmälle sen OHJ-ketjuun ja sen yhteydestä kasvuun. Me tehdään tätä nyt maaliskuussa 2025 tätä jaksoa ja mä en nyt muista montako viikkoa sitten on taaksepäin, kun sä olit Hesarin haastateltavana. Minusta oli erittäin hyvä se haastattelu ja silloin heti mietinkin, että olisipa mahtavaa, jos olisi Ville mukaan tähän podcastiin. Sä siinä haastattelussa esimerkiksi totesit, että voidaan kysyä, onko yrityksillä osaamattomia omistajia. Ja mun mielestä se on ihan validi kysymys, joo. Niin on. Vähän ikävä kysymys, mutta joskus täytyy mennä myös peilin ääreen. Kyllä. Miten sun mielestä sitä omistajaosaamista voidaan kehittää? Ihan ensimmäinen on se, että meidän pitää niin kuin tunnustaa, että on olemassa semmoinen asia kuin omistajaosaaminen. Mulla on semmoinen tunne, että suomalaisessa kulttuurissa niin meidän ymmärrys siitä, mitä on omistajuus, mitä on yrityksen omistaminen, niin se ei ole kovin korkealla tasolla. Eli jos mennään kysymään niin kuin kadunmieheltä, että mitä osaamista pitää olla yrityksen omistajalla, niin omistajasta on vähän semmoinen kuva helposti, että se on semmoinen, että silloin niitä osakkeita ja sitten se kerää niitä osinkoja. Eikö näin? Miten tästä päästään eteenpäin sen, että mitä omistajan pitää määritellä ja sitten hyvin tärkeä, mitä omistajan ei pidä määritellä kysymykset myös. Omistajan osaamista kehitetään kyllä jonkun verran, mutta mun mielestä saisi kehittää enemmänkin. Että kyllä meillä on esimerkiksi konteksteja, ajatellaan vaikka perheyritysten kontekstit, niin kyllä nykyään tällä niin kuin perheet ja suvut haluavat kehittää sitä tulevien sukupolvien ja omaakin omistajaosaamista, koska ymmärtää, että se on kuitenkin se kaiken A ja O, että siitähän se on kiinni, että menestytäänkö vai eikö menestytä. Ja sitten kun se ei ole mitään semmoista niin kuin mustaa magiaa tämä omistajaosaaminen, että tarvitsisi jotenkin niin kuin jossakin keskiyöllä synkeässä risteyksessä paistaa padassa jotakin ja sitten sen jälkeen siitä saada jotain lientä, joka tuo omistajaosaamista, vaan se on ihan samalla lailla kuin esimerkiksi hallitusosaaminen. Ja siellä on ihan samanlaisia asioita. Ehkä sillä variaatiolla, että riippuen siitä omistajakunnasta, niin sitten siellä on niin kuin erilaisia työkaluja, mitä tarvitaan. Joo. Minkälaista osaamista teillä niin kuin Vaisalan kaltaisessa kasvavassa pörssiyhtiössä kaivataan? Ja niin tarkoittaa omistajaosaamisen puolella. Niin, nimenomaan, just näin. Pörssiyhtiön omistajaosaamisessa on niin kuin, siellä tulee tiettyjä regulatiivisia kysymyksiä. Eli meillähän on niin, että kun osa meidän bisniksestä on sääbisnistä,
niin mehän ei voida puhua esimerkiksi säästä small talk-aiheena, jos sattuu olemaan suljettu periodi niin kuin sukulaisten kesken. Eli siellä tulee näitä asioita, jotka meidän pitää ymmärtää, että mistä voidaan puhua, mistä ei voida puhua. Mutta se, mikä on minusta tosi tärkeä osaaminen ja miten se laittaa nyt niin kuin tarkasti määriteltynä, se on hankala, mutta se, että osataan muodostaa mielipide, osataan muodostaa näkemys, osataan kirjata se ja kommunikoida se. Koska tässähän on se, että vaikka omistajalla olisi kuinka hyvä omistajatahto tai näkemys tai miksi sitä kutsutaankin, niin jos hallitus ei jaa sitä omistajien näkemystä ja tahtotilaa, niin mitäs virkaa sillä sitten oli? Niinpä. Miten teillä, pystytkö vielä avaamaan sitä teidän niin kuin OHJ-ketjun toimintaa vielä tarkemmalla tasolla Vaisallassa, että miten se niin kuin varmistetaan siellä, että se hallitus ja johto ja laajemmin ehkä koko organisaatio, että se olisi niin kuin kristallin kirkas koko ajan se omistajan tahtotila kaikilla tarvittavilla tasoilla? Joo, mä joudun ottamaan niin kuin askeleen taaksepäin ja vähän selittämään kontekstia, koska muuten ymmärtäminen voi olla hankalaa. Meillä on siis suku, jossa on meitä täysikäisiä omistajia, on noin 9 kappaletta ja mehän ei omisteta koko firmaa, mutta meillä on semmoinen osuus firmasta noin 30%, millä pystyy niin kuin ohjaamaan yritystä. Ja meistä 2 ihmistä on hallituksessa, eli minä ja sitten varapuheenjohtajana mun setäni Raimo. Ja nythän on niin, että siis näistä operatiivisista asioista tai ylipäätään yhtään mistään, mikä kuuluu niin kuin semmoiseen, mitä ei julkisesti kerrota, niin me puhumme varapuheenjohtajan kanssa keskenämme ja me emme puhu muiden kanssa, koska meillä ei niin kuin ole siihen edes mahdollisuutta. Joo. Joka tarkoittaa, että se yleinen keskustelu, mitä me käydään kaikkien omistajien välillä, niin sen pitää tietenkin keskittyä niihin isoihin linjoihin ja niihin, mitä me oikeasti pitkällä aikavälillä halutaan. Ja tämä aikaväli on mun mielestä tässä hirveän tärkeä asia. Eli jos me ajatellaan niin kuin nykyistä maailmaa ihan pienellä karrikoinnilla, niin toimitusjohtaja murehtii tätä päivää ja huomista ja tätä kvartaalia. Fiksu toimitusjohtaja toki pystyy ajattelemaan pidemmälle, mutta silti niin kuin siellä tapahtuu hirveästi asioita, joihin pitää keskittyä. Kyllä. Hallituksen ei pitäisi murehtia ihan hirveästi just tätä päivää, koska se on vähän niin kuin takana siinä vaiheessa, kun tulee hallitukselle. Mutta hallituksenkin se ajatus on, se on niin kuin strategiakausi tai joku LTP, jotain tämmöisiä, mistä puhutaan. Mutta kuka oikeasti miettii sitä, että mikä tämä yritys on 10 vuoden kuluttua, mikä tämä yritys on 20 vuoden kuluttua, miten maailman isot muutokset muokkaa tätä. Ja jotta me pystytään tekemään oikeasti pitkäjänteisiä asioita, niin kyllä siellä täytyy olla omistajan tuki ja omistajan tahto, että hallitus uskaltaa lähteä tekemään asioita sitten hyvin pitkällä aikajänteellä. Vaikuttava strategia muuttuu teoiksi. Poimi vinkit käytännönläheiseen strategiatyöhön oppaastamme osoitteessa talentree.fi/lataa-strategiaopas. Otetaan kiinni vielä vähän niistä tulevaisuusinvestoinneista ja tutkimus- ja kehitystyöstä, kun EK-selvityksen mukaan teollisuuden investoinnit on tänä vuonna Suomessa jotain vajaa 10 miljardia ja siitä tutkimus- ja kehitysmenot on noin 4 miljardia. Sitten samaan aikaan Helsingin pörssin yhtiöt maksaa osinkoja noin 12 miljardia. Mitä se sun mielestä kertoo nimenomaan sen niin kuin omistamisen ja ehkä omistajaosaamisen näkökulmasta? No jos ei tehdä mitään tulkintoja, niin mitä se kertoo, olettaen, että toimijat on rationaalisia, niin se kertoo, että yritysten hallitukset ja johdot on sitä mieltä, että yritysten osakkeenomistajat saa paremman tuoton sillä rahalla kuin mitä, jos se investoitaisiin sen yrityksen tuotekehitykseen. Ja tätä voi vähän aikaa miettiä leikkiä niillä numeroilla ja miettiä, että hetken, että jos yritys laittaa vaikka 2% liikevaihdostaan tuotekehitykseen ja sitten sen 3% laittaminen ei enää tuottaisi yhtä paljon kuin mitä omistaja saa muista sijoituksista, niin mun mielestä se kuulostaa ankealta. Se on musta vähän apea tulevaisuuden näkymä. Ja mä en sano, että se on aina väärin. Meillä voi olla yritys, joka toimii hyvin rajallisilla markkinoilla, joka on niin kuin saavuttanut sen täyden potentiaalinsa. Mutta ei meillä nyt ihan kokonaista päälistallista niitä yrityksiä tuolla ole. Ja nyt mitä se kertoo omistajaosaamisesta, niin nyt kysymys on vähän, mennään taas siihen, että kuka se omistaja olikaan siellä ja mitä se haluaa. Ja sitten muistetaan semmoinen juttu, että tietysti jos meillä on semmoinen yhteinen kulttuuri, että me halutaan, että yhtiöt on hyviä osingonmaksajia, niin kyllä se heijastuu ja kyllä hallituksen pitää ottaa se huomioon. Hallituksen pitää, ja ihan samalla lailla Vaisalan hallitus, että sen pitää ymmärtää ja mun pitää niin kuin pitää todella tarkkaa jöötä siitä, että jos suku omistaa 30%, niin kyllä hallituksessa istuessa mä oon sen 100% edun takana.
Eli tavallaan vähän tämä kysymys, mitä se kertoo omistajan osaamisesta, niin pitäisi mennä syvemmälle siihen, että mitä se omistaja ajattelee. Mutta se, mitä mä toivon, on se, että kaikilla kävisi tuolla niin sanotulla yläkäyttökotelossa tämä ajatus, että hetkinen, että voitaisiko me saada parempi tuotto tälle rahalle investoimalla se takaisin tähän yritykseen, vaikka tuotekehitykseen tai business developmenttiin tai myyntiin tai emmetaahan tai johonkin muuhun, kuin mitä se on niin kuin out there, noi kaikki muut investoinnit. Ja mä yritän tässä sitten kauhean kauniisti olla sanomatta, että mun mielestä tämä ei ole välttämättä ihan kaikki ajatelleet tätä loppuun asti. Niin, että eikö se voi niin kuin tavallaan, jos vetää mutkia suoriksi, niin se, että me nostetaan paljon osinkoja ulos, niin sehän kertoo siitä, että me uskotaan siihen, että joku muu osaa tehdä tällä rahalla enemmän kasvua kuin me itse osataan. Juuri näin. Joo. Siinä on sitten, siellä on semmoisia muita asioita itse asiassa tässä osingonmaksussa, niin siellä on kyllä sitten jotain rakenteita ja fiskaalisia asioita, verotuksellisia asioita, jotka kannustaa siihen, että mieluummin niin kuin otetaan osinkoa ulos, mutta kyllä mä silti sanoisin, että varsinkin pörssiyhtiöiden kohdalla niin se pääasiallinen driveri siihen, että ollaan aika ujoja, niin se on joku tämmöinen kulttuurillinen kysymys, että ei haluta kauheasti ottaa riskiä ja ei ole oikein sitä kasvunälkää. Ja nyt taas mä vähän niin kuin haastan siinä, että onko tämä niin, että kun meidän ikärakenne tässä yhteiskunnassa on mennyt semmoiseksi kuin se on, että tämä on niin kuin kärjellään seisova pyramidi, niin johtaako se siihen, että me ollaan jollakin tavalla niin kuin hirveän varmistelevia? Kun tavallaan, jos sä katot niin kuin tommosia teinejä tai parikymppisiä, niin sehän on ihan hirveätä kohellusta ja sitä ei niin kuin pysty katsomaan, kun se on niin rämäpäistä menoa. Mutta se johtuu varmaan siitä, että mä oon niin keski-ikäinen, että mun mielestä se on rämäpäistä menoa. Et sitten jos niin kuin meillä on nuorempi yhteiskunta, niin yleensä tapahtuu pahassa, mutta myös hyvässä aika paljon enemmän. Tässä on niin kuin yksi selitys mun mielestä siihen, ja tämä on niin kuin tämmöinen ylipäätään eurooppalainenkin selitys. Ja sitten mä jatkan tästä vielä, kun tuossa just tuli uutisissa, että Suomi oli taas maailman onnellisin kansa. Mutta tähän, mä en ole nähnyt nyt tämän uusimman tuloksia, mutta vanhemmissa niin oli semmoinen kiinnostava, että yli 60 mielestä aivan ylivoimaisesti Suomi on maailman onnellisin maa. 30 mielestä ei oltu ykkösenä. Joo. Ja niin kuin sitten toinen kysymys, että ollaanko me maailman onnellisin kansa vai ollaanko me maailman tyytyväisin kansa? Mitä tämä muuten meinaa sille kehityshalulle? Niinpä. Ihan just näin. Ja tuossa kun puhuit tuosta ikärakenteesta, niin mielessäni pohdin sitä, että kun joskushan kuulee sanottavan, enkä nyt tarkoita, että olisin sitä mieltä, mutta kuulee sanottavan sillä tavalla, että kun katsotaan yritystä, niin se ensimmäinen sukupolvi kasvattaa sen ja toinen jotenkin niin kuin pitää sitten huolta ja sitten kolmas pahimmillaan ajaa alasta, että tuhota, ei osaa omistaa sitä. Niin tuli mieleen vaan analogia tuosta niin kuin tähän Oy Suomi AB, että voisiko ajatella, että tämä niin kuin 3 sukupolvea sitten sotien jälkeen syntyneet, tai sodan aikaa syntyneet, nehän ikään kuin rakensi tämän Suomi Oy AB:n tähän nykyiseen loistoon. Ja sitten siinä on välisukupolvi, joka on sitä vähän yrittänyt pitää yllä. Ja nyt on tulossa se 3. sukupolvi, joka ei oikein tiedä, että miten sitä niin kuin omistettaisiin. Tuossa voi olla joku semmoinen, niin kuin itse asiassa, mä meinasin ensin olla jyrkästi eri mieltä, mutta nyt mä saatan vähän muuttaa mielipidettäni, koska tuossa analogiassa saattaa olla joku pointti. Ja siinä on varmaan parikin pointtia, että yksi pointti on se, että niille sukupolville, jotka kasvattaa, niin mikään ei tule niin kuin itsestään. Mitään ei voi ottaa itsestään selvänä. Tavallaan kaikki, jotka on ollut alkavaa yritystä pyörimässä, niin tuntee sen tunteen, kuinka kiva se on laittaa niitä laskuja siihen järjestykseen, että tämä voi myöhästyä ja tästä tulee tratta ja tästä tulee merkintä rekkariin ja näin ennen kuin sen homman saa pyörimään. Jolloin sitten tavallaan niin kuin se, että sulla on jotain vakaata, niin sä osaat arvostaa sitä ja ymmärrät, että se ei ole niin kuin mikään oletusarvo, että on vakaata. Ja sitten jos sä taas pääset niin kuin valmiimpaan pöytään, niin kyllähän se yrityksilläkin on niin, että tietyllä tavalla hyvin menestyvä yritys on itse asiassa aika altis niin on erilaisille. Että tavallaan niin kuin hyvä menestys ja pullee kassa ei välttämättä takaa sitä tulevaa hyvää menestystä ja pulleita kassaa. Se ehkä enemmän takaa niin kuin monta muuta ilmiötä, jota me ei haluttaisi nähdä. Et siinä mielessä saattaa olla toisaalta, niin kuin mä sanoisin, että yleensä voisi ajatella, että seuraavat polvet on fiksumpia kuin mitä me oltiin. On ne ainakin aika monessa asiassa. On ne. Kyllä me kuitenkin johdetaan tämä nyt siihen, tämä ajatus, että luotamme Suomen nuoriin ja me toivomme on heissä. Ja ympäristö on tosi paljon vaikeampi. Ympäristö on paljon vaikeampi. Että jos niin kuin ajattelee, että niitä sukupolveja, jotka pääsi tekemään semmoisessa ympäristössä, jossa oli koko ajan talouskasvua, niin kuin globaalia talouskasvua ja muuta,
niin vaikka oli epävarmuustekijöitä, niin se niin kuin peruskasvu oli siellä. Nythän me ollaan länsimaissa semmoisessa, niin kuin onko meillä talouskasvu vai ei, vähän kitkuttelussa, ei ole mitään semmoista selkeää kasvua. Ja me ollaan vaan parempia elämään kasvussa ja se näkyy myös henkisesti. Että jos katsotaan niin kuin, ilmiöitä kuin, niin kuin polarisaatio, niin kyllä mä väitän, että jos meillä on talouskasvu, niin meillä on hirveästi vähemmän polarisaatiota kuin jos me ollaan tämmöisessä niin kuin hyvin pienen kasvun tilassa. Joo. Jos otetaan katsetta tämmöiseen niin kuin yhteiskunnalliseen näkökulmaan ja kestävään kasvuun, ja tiedät, että se on niin kuin Vaisalallekin syvällä siellä arvoissa, niin mä joskus kuullut sanottavan, että vastuullisuus alkaa siitä, mihin regulaatio loppuu. Ootko samaa mieltä? Kyllä, en. Odota. Aloitetaan vaikka siitä vastuullisuussanasta. Ensinnäkin vastuullisuus on ihan höpö. Ja miksi mä sanon näin, niin ennen kuin siitä tulee se iso otsikko, että Voipio oli sitä mieltä, että vastuullisuudella ei ole väliä, niin tämä mun argumentti on se, että vastuullisuus ei tarkoita mitään. Mitä ihmettä on vastuullisuus? Että kuka on vastuuton? Me huomataan, että ei meillä aika harva ilmoittaa olevansa vastuuton. Me kaikki ollaan jollain tavalla vastuullisia ja koetaan itsemme vastuullisesti. Se on lähtötilanne. Ja sen takia vastuullisuudesta puhuminen aina on vähän hankalaa, että pitäisi olla vähän tarkempi. Mutta sitten se, miksi mä oon toisaalta samaa mieltä, on se, että siitä meidän on ihan turha kauheasti hehkutella, että joo, me toimitaan lain mukaan. Täsmälleen. Et jos regulaatio käskee meitä tekemään X, niin sitten se, että me ollaan kauhean ylpeitä, että me toimitaan regulaation mukaan, niin pikkusen pitäisi rimaa nostaa siinä ylpeydessä, että olemme ylpeitä. Se on vähän niin kuin, että olin ylpeä, kun en hakannut ketään kadulla tänään. Aivan. Joo. Mikä sun mielestä on arvojen merkitys tässä, käytetään nyt kuitenkin sitä vastuullisuussanaa, niin tässä vastuullisuusajattelussa? Kaikki. Eli siis nämä tämmöiset niin kuin asenteet, että miten me käyttäydytään ympäröivää yhteiskuntaa kohtaan, ympäristöä kohtaan ja tämmöiset, ne on arvokysymyksiä aika paljon. Siis se, mikä menee regulaation ohi. Se, mikä on regulaatiota, niin se me tehdään, mutta mikä menee regulaation ohi, niin se on jollain tavalla arvokysymyksiä. Ja arvot on se, mikä pitää kasassa. Ja sitten arvoista on niin kuin hyvä ymmärtää yrityksillä aika paljon se, että meillähän on 2 eri settiä arvoja. Meillähän on se setti arvoja, joka on sillä tosi hienolla fontilla laitettu sinne vuosikertomukseen. Ne on hienon näköistä tai että niistä tulee lämmin olo. Ja sitten meillä on se, mitä me oikeasti toimitaan. Minkälaisen arvomaailman mukaan me yrityksessä niin kuin ihan siellä arjessa toimitaan. Hyvissä yrityksissä nämä on samat, mutta mä väitän, että aika lailla niin kuin melkein kaikilla on kuitenkin se tilanne, että se ei tapahdu itsekseen, vaan siinä joutuu niin kuin tekemään työtä ja ymmärtää niitä yhteisiä arvoja. Ja tarvittaisiin tehdä jopa siivousta, että jos niin kuin on toimintaa, joka ei ole arvojen mukaista. Ja tämä arvopuhe on just sillä lailla, että toisaalta se on hirveän tärkeää, että me puhutaan arvoista, koska ne on tärkeitä. Ja sitten toiselta puolta niin se on vähän tämmöistä vastuullisuuspuhetta, että sinne kauhean mukavasti menee semmoisia höpö-juttuja, että me laitetaan itsestäänselvyyksiä sinne arvoihin. Mä itse asiassa tein opiskelijoiden kanssa joskus semmoisen kokeen, että mä otin 5 globaalin yrityksen arvosetin sieltä ja sitten sen jälkeen otin ne yritysten logot ja sitten pyysin opiskelijoita matchaamaan niin kuin yritysten logot ja arvot. Ja siellä oli kaikenlaista Microsoftia ja Gazpromia ja kaikkia muita tämmöisiä. Hirveän vähän oli semmoisia arvo niin kuin paketteja, joista saattoi päätellä sen, että minkä yrityksen arvot nämä on. Hyvin semmoista geneeristä tavaraa siellä oli. Joo. Joskus on kuullut yrityskulttuurista sellaisen määritelmän, että yrityskulttuuri on yhtä kuin arvot kertaa niiden toteutuminen käytännössä. Joo, toi on aika hyvä. Mä oon käyttänyt sitä ajattelua, että yrityskulttuuri on niin kuin arvojen projektio käytännössä, mutta se on varmaan aika niin kuin sama asia. Joo. Sama asia ja sitten tietysti kysymys on se, että jos me otetaan ihan tämmöinen niin kuin puhdas markkinatalouslähtökohta, niin se kysymyshän on se, että hetkinen, että voiko meillä yrityksellä olla arvoja, että eikö se maksa liikaa? Koska arvothan rajaa jotain pois ja me tiedetään aina markkinataloudessa, että kun jotain rajataan pois, niin sittenhän se niin kuin pienentää meidän mahdollisuuksia ja se vähentää tuottoja. Tämähän on niin kuin se, sanotaan, että mennään sinne kauppiksen ekavuoden kursseille, niin näinhän se on. Mun oma kokemus siitä ja Vaisalallahan on aika vahva niin kuin, tämmöinen tarkoituksen, eli purpose-driven, tarkoituksen ajama toiminta. Me sanotaan, että taking every measure for the planet, tämä kääntyy suomeksi hirveän huonosti, mutta siis me puhutaan siitä, että me kuitenkin halutaan niin kuin toimia planeetan hyväksi, me halutaan tehdä ilmastotekoja, me halutaan auttaa muita tekemään ilmastotekoja, mikä nyt niin kuin kuulostaa ympäristöjärjestöltä.
Mutta tämä ympäristöjärjestö nyt on kuitenkin pystynyt ihan kohtuullista tulostakin tekemään. Ja itse asiassa käytännön havainto, kun tämmöiseen ajatteluun, tämmöiseen niin kuin arvopohjaiseen tai tarkoituspohjaiseen ajatteluun on menty, niin se on itse asiassa helpottanut ja selkiyttänyt monia asioita, jolloin se itse asiassa tehostaa toimintaa, koska sitten se on selkeämpää. Silloin meillä on niin kuin selkeämpi kriteeristö, millä me sanotaan ei ja millä me sanotaan kyllä. Kyllä, ja sitten mun mielestä niin kuin hyvät arvot ja se, että me aidosti toimitaan niiden arvojen mukaisesti, niin yksi hyvä mittari on se, että me aidosti joskus joudutaan sellaisiin tilanteisiin, että niiden noudattaminen maksaa meille jotain. Tästä juuri joku aika sitten hallituksen kokouksessa joku muistutti, että arvot on olemassa vasta sitten, kun ne maksaa oikeasti. Niin, kyllä. Eli kyllä siitä joutuu semmoisiakin tilanteisiin ja sitten tietenkään niin kuin, tämähän ei ole sellainen kopioitava juttu, että katsotaan, että jollain menestyvällä firmalla on tuommoiset arvot, me kopioidaan ne arvot ja me menestytään. Eli niiden arvojahan pitää lähteä jostain, mitä meillä on, jostain, mitä omistajat haluaa. Ja sitten niiden eteen pitää tehdä määrätietoisesti töitä myös. Kyllä. Me tiedetään kaikki, että kulttuurin muuttaminen ei ihan tapahdu sillä, että hallitus istuu ja lyö, että nyt päätettiin muuttaa kulttuuria. Moni yhtiö haluaisi olla kannattavaa ja sitten ympäristön näkökulmasta kestävä samaan aikaan, mutta se ei välttämättä ole ihan helppoa. Te olette Vaisalalla siinä onnistunut, niin miten se temppu tehdään? No täytyy olla sillä lailla nöyrä, että Vaisalan kohdalla on tietenkin käynyt tuuri, että me emme ole hiilikaivosalalla. Eli toisin sanoen sellainen toimiala, missä asiat niin kuin pystyy toimimaan näin. Miten se temppu sitten tehdään, niin mun mielestä meidän pitää mennä kestävyyden määritelmään. Ja kestävyys on muuten hauska, sustainability, sekin on niitä semmoisia, ajattele, sustainability, semmoinen kiva pyöreä, se on melkein ASMR-sana. Mitä se tarkoittaa, niin siitä on hirveästi tieteellinen kirjallisuuskin täynnä määritelmiä. Miten mä määrittelen sen on se, että tämmöinen kestävä yritys on semmoinen, jonka toimintatavat on sen mukaisia, mitä tarvitaan tulevaisuuden maailmassa. Jonka toimintatavat sopii tulevaisuuden luonnon ympäristöön, tulevaisuuden sosiaaliseen ympäristöön. Ja sitten kestävyyteen kuuluu erottamattomana osana taloudellinen kestävyys. Eli tässä kun näppäränä aina tykkää keksiä kaikennäköisiä termejä, niin mä käytän semmoista termiä kuin suicide by sustainability, eli se, että yritys voi myös tehdä itsemurhan olemalla menemällä liian ideologisesti liian pitkälle johonkin suuntaan, mutta se on se pitkäjänteisyys ja tässä kohdassa on just se, että jos se sun fokus on niin kuin vaikka 20 vuoden päässä ja sä haluat, että se sun firma on menestyvä 20 vuoden päästä, niin kyllähän sun niin kuin on jokseenkin dorkaa, jos et ota huomioon sitä, että minkälainen se maailma on silloin. Ja sitten yhtäkkiä huomaat, että nämä tämmöiset niin kuin ilmastoasiat tai tämän tyyppiset asiat, luontokato ja nämä tulee hyvin voimakkaasti niin kuin siinä ympäristössä jo esiin. Eli se ei olekaan enää niin kuin valintakysymys, että halutaanko me mennä tuohon suuntaan. Kysymys on vaan, että millä nopeudella ja missä vaiheessa ja miten me se tehdään tänään, että me selvitään vielä huomisenkin yli sinne parempaan tulevaisuuteen. Joo, musta tuli tosi kiva tapa. Aiemmin puhuttiin strategiasena demystifioinnista, niin just tämä kestävyys. Että jos se kestävyys on sitä, että meillä on sellaiset toimintatavat, että ne sopii tulevaisuuden maailmaan. Niin ja sitten kestävyydellähän on toinen määritelmä. Se on se, mitä ne ihmehipit tekee siellä nurkassa niiden omalla osastolla. Ja onneksi Chief Sustainability Officer huolehtii siitä, että meidän tarvitse murehtia asiasta, kun me tehdään näitä oikeita päätöksiä. Kyllä. Otetaan toinen lainaus sitten sun Hesarin artikkelista. Sä sanoit siinä, että tulevaisuuden näkymät ovat heikkoja. Meidän on ihan pakko muuttua. Sitä kuitenkin estää se, että ei ole yhteistä isoa kuvaa suunnasta. Mitä sä ajattelet, että miten yritykset vois ottaa niin kuin entistä enemmän roolia niin kuin suunnannäyttäjinä? No ihan ensimmäinen on se, että yritysten pitää olla rehellisiä itselleen siitä, että mitä nämä trendit tarkoittaa meidän bisneksellä ja niin kuin uskaltaa puhua siitä, että mitä tämä on tulevaisuudessa. Ymmärtäen sen, että meillä on aika paljon sellaista bisnistä, joka ei ole kestävää tulevaisuudessa, eikä se mitään. Ei tarvitse hävetä tänään. Sitten tarvitsee hävetä, jos ei niin kuin aio tehdä asialle mitään, koska se ei ole kestävää myöskään osakkeenomistajien kannalta. Miksi mä puhun yrityksistä tiennäyttäjinä, niin siihen on se syy, että meillä on niin kuin hyvin pitkän aikajänteen, esimerkiksi ilmastonmuutos, niin se on pitkän aikajänteen asia. Hyvin pitkän aikajänteen asioissa yrityksillä on parempi mahdollisuus toimia tämmöisillä aikajänteillä kuin poliitikoilla. Tämä vaan on niin kuin se valitettava juttu. No se, mitä mä kaipaan, on se, että nyt meillä on kyllä niin kuin sekä politiikassa että yrityksissä että edunvalvonnassa niin välillä semmoinen pieni haaste, että me toimitaan
ilman semmoista hyvää kuvaa siitä, mikä se tulevaisuus voisi olla. Et mä puhun niinku siitä, että meidän pitäisi piirtää niitä tulevaisuuden reunatolppia. Ja nämä reunatolpat on asioita, jotka niinku syntyy siitä, että meillä on luonnontiede, joka sanoo, niin kuin physical light sanoo jotakin, että me niinku voidaan olla vaan tota. Meillä on teknologia. Esimerkiksi me tuskin 10 vuoden kuluttua tuotetaan sähköä fuusiolla vaikka kuinka haluttaisiin, koska ei meillä ole sitä teknologiaa ja niin edelleen. Ja tämmöiset asiat, jotka rajaa sitä, että mitä me oikeasti voidaan olla siinä dekarbonisoidussa, siinä hiilettömässä tulevaisuudessa. Ja tämä on semmoinen työ, mikä meiltä on tekemättä niin kuin ihan yhteiskuntienkin tasalla. Ja tämä vaikeuttaa aika paljon, että kun me ei ole tehty sitä yhteiskunnan tasolla, niin meillä on aika vaikea niin kuin ruveta rakentamaan sitä yksityisten yritysten tasolla tai politiikan tasolla tai missään sitä polkua sinne, jos me ei edes tiedetä, mitä me voitaisiin olla tulevaisuudessa. Samaa mieltä. Itse uskon niin kuin markkinatalouden mekanismeihin ainakin jonkun verran tuossa, jos puhutaan vaikka vihreästä siirtymästä, että jos ajattelee vaikka energiateollisuuden murrosta ja miten nopeasti siellä niin kuin tietyt uusiutuvat energialähteet, miten niiden hinta laskee nopeasti, niin sehän ohjaa tosi tehokkaasti myöskin sitä energian käyttöä, mutta mä en tiedä, riittääkö se pelkkä markkinatalous tässä? No yleensä siinä vaiheessa, kun ruvetaan puhumaan markkinataloudessa, mulla rupeaa silmät kiiltämään, mä sanon, että mä rakastan markkinataloutta. Mä nyt rakastan sitä sen takia, että se perustuu itsekkyyteen, ahneuteen ja kateuteen, ja ne ei lopu kesken. Markkinatalous on erittäin hyvä työkalu optimoimaan asioita niin sanotusti paikallisesti, eli siinä kontekstissa, missä me eletään. Se, mitä markkinatalous ei tee, mikä pitää ymmärtää, on se, että markkinatalous ei ratkaise niin sanottuja yhteismaan ongelmia. Esimerkiksi ilmastonmuutosta markkinatalous ei ratkaise sen takia, että markkinatalous katsoo sitä aina yksittäisten toimijoiden kannalta, mutta kun meillä pitäisi olla Oy Maailma AB, jonka pitäisi niin kuin olla siellä päällä. Ja tämä ei ole sitä, että mä sanoisin, että mä haluaisin, että poliitikot tulee kertoa, miten tämä homma tehdään, mutta me tarvitaan semmoisia sääntöjä, joissa tulee kannattavaksi tehdä asioita hyvin. Hirveän hyvä esimerkki tästä on EU-päästökauppa. EU-päästökauppa on maailman tehokkain tapa vähentää päästöjä, ihan niin kuin tonnimäärällisesti ja täysin ilman kilpailijoita maailmassa. Ja sehän perustuu siihen, että niitä huutokaupataan. Me sanotaan, että saatte EU-alueella päästään vaan näin paljon ja nämä huutokaupataan nämä kiintiöt. Se on täysmarkkinamekanismi ja se toimii tosi hyvin. Ja sen takia niin kuin mä näen, että markkinataloudesta pitää tosi paljon pitää kiinni näistä, koska aina jos me ruvetaan sanoa, että miten jotain pitäisi tehdä, niin helposti menee metsään, koska teknologia voi kehittyä ihan eri tavalla kuin mitä me oletettiin. Niinpä. Otetaan vielä jos viedään katsetta yläperspektiiviä. Mikä se oli, pakko katsoa, mikä se sana oli, mitä se oli yläkäyttökotelo. Joo, nostetaan vielä yläkäyttökoteloa, helikopteriperspektiiviä ja katsotaan kauemmas. Sä pystyt katsoa niin kuin yhteiskuntaa ja yrityskenttää tosiaankin aivan näköalapaikoilta. Mikä sun mielestä on semmoinen disruptio, johon me mahdollisesti ei olla valmiita? Vaikka me paljon käytetään semmoista sanaa kuin AI, niin ei me olla oikeasti sisäistetty, mitä se tarkoittaa. Ja nyt aina kun mä puhun AIsta, niin mä käytän sen virkkeen, että mä en tykkää termistä AI, koska sehän on artificial intelligence, eli keinoäly. Ei mulla mitään sitä vastaan todeta, että voi olla, että algoritmit pystyy olemaan älykkäitä. Mulla on se ongelma on se, että mikä on äly, mitä on älykkyys. Meidän määritelmä sille on huono. Aina kun me määritellään se jollain tavalla, niin sitten sen jälkeen joku tulee ja tekee algoritmin, joka täyttää sen määritelmän. Ja sen jälkeen me sanottiin, että ei me tarkoitettu, kun me tarkoitettiin jotain muuta, koska eihän algoritmi voi oikeasti olla älykäs. Miksi mä puhun tästä disruptiosta on se, että kun mä katson, mitä on tapahtunut ihan viimeisten kuukausien aikana, mitkä on näiden mallien kyvykkyydet ja mitkä on niiden kustannukset, niin yhtäkkiä me eletään oikeasti jo semmoisessa maailmassa, missä meillä on niin kuin ihmisiä, alieneitä ja työkaluja. Mä vähän perustelen. Työkaluhan me ymmärretään lapio. Sillä voi niinku kaivaa ojaa. Ja sitten me ollaan kehitetty parempia työkaluja. Meillä on kaivinkone, sillä sitä ojaa pystyy kaivamaan vähän nopeammin. Mutta se on sama asia, lapio ja kaivinkone. Sen sijaan, kun me mennään näihin algoritmeihin, jotka voi olla itsenäisiä toimijoita, jotka pystyy tekemään asioita, joita me ollaan ajateltu älykkääksi, jotka voi tehdä meille raportteja, jotka voi etsiä olennaisia asioita jostakin, jotka on tietyissä asioissa hyvin, hyvin nopeita ja taitavia, niin ne on alieneita. Ja miksi ne on alieneita on se, että ne voi toimia organisaatiossa monessa semmoisessa roolissa, missä meillä on nyt ihminen toimimassa, joka vaatii tiettyä sopeutuvuutta ja vaatii kielen käyttämistä ja herrates mitä kaikkea muuta, mitä ne pystyy tekemään. Mutta ne ei ole ihmisiä.
Ne ei toimi samoilla pelisäännöillä. Ja yksi tämmöinen iso pelisääntöero, mikä meillä on näiden alieneiden ja ihmisten välillä, on vähän yllättäen. Hetkinen, tuntuuko muuten, että mä oon pikkusen negatiivinen ihmisluonteen pois, kun mä sanoin, että se on rangaistavuus ja pelko ja häpeä. Meidän ihmisyhteisössä hirveän moni asia toimii sillä, että meillä on niin kuin sosiaalisen rangaistuksen pelko tai joku tietää, että jos mä teen noin, niin sit hävettää tai esimerkiksi se, että jos mun tekisi mieli kommentoida jonkun henkilön habitusta tai hänen ulosantiaan kovin negatiivisella tavalla, niin en sitä tietenkään sano, koska se olisi sosiaalisesti niin kuin huono. No näillä algoritmeillähän ei ole mitään tämmöistä. Ja konkreettinen esimerkki. Meillä on itseajava auto ja itseajava auto ajaa tuolla Helsingin katua pitkin ja sitten välähtää salama. Eli nyt tuli ajettua 38 kilometriä tunnissa 30 alueella. Mitä sitten tapahtuu? Kenelle lähetetään sakko? Auton omistajalle, joka ei välttämättä ole paikalla. Autossa olijoille, jotka eivät aja. Autolle. Auton algoritmivalmistaja, auton valmistajalle. Hetkinen. Kenelle sä lähettäisit? Mulla on tässä koko ajan vaan mielessä se omakohtainen kokemus parin viikon takaa hiihtolaavareissulta, kun välähti. Ja en ole sitä yhtä ylpeä, mutta tunsin hyvin konkreettisesti, että kelle se lähetettiin. Joo, just näin. Ja se niin kuin teki vaikutuksen, mutta algoritmin, koska sitähän pitäisi sitä algoritmia, kun sä ajoit, niin sitähän pitäisi rangaista. Millä? Pienempi jännite, hitaampi kellotaajuus, laitetaan sähköt pois. Eli kun me ei voida, niin kuin sillä ei ole eksistentiaalista pelkoa, me ei voida rangaista sitä, koska sillä ei ole semmoista käsitystä kuin rangaistus. Ja yhtäkkiä me huomataan, että meidän juridiikka on esimerkiksi täynnä tämmöisiä asioita, itsestäänselvyyksiä ihmisten kohdalla, mutta ne ei ole enää itsestäänselvyyksiä näiden alieneiden kohdalla. Ja siksi nämä on mun mielestä alieneita, koska nämä on niin kuin täysin erilaisia entiteettejä. Ja sitten se iso kysymys tulee se, että miten me rakennetaan meidän organisaatiot näiden alieneiden kanssa. Helppo vastaus on tietenkin se, että tämä on ihan fine, että me otetaan tuolta organisaatiosta Pekka pois ja vaihdetaan se algoritmi, ja me otetaan Riitta pois ja vaihdetaan se algoritmi ja niin edelleen. Mutta onko tämmöinen organisaatio, missä me toimitaan, niin onko se ollenkaan oikea algoritmiseen maailmaan? Eli meillä on tämmöinen niin kuin Rooman armeija-ajatus, että kaikki, jotka Asterixin lukenut, tietää, siellä on ne 100 päämiehet, kentturiot ja muut. Ja kyllähän kaikki on lukenut Asterixin. No toivottavasti joo. Mun mielestä kulttuuriosaaminen on tärkeää ihmiselle. Ja semmoinen niin kuin hyvin tämmöinen hierarkkinen rakenne. Ja siihen on ollut hyvät syyt. Se on ollut informaation kulku, se on ollut käskyjen kulkua, se on ollut sitä niin kuin vahtimista ja sitä rangaistusten jakamista ja niin edelleen. No me tiedetään jo korporaatiomaailmasta, no sit kun tämä ei ihan toimi ja tällä tulee siiloja, niin sitten me rakennetaan joku matriisi, jossa on sitten niin kuin omat pikkuhupinsa. Mutta entä jos niin kuin algoritmit tietää sen, mitä niiden pitää tietää, niitä ei tarvitse komentaa tekemään sitä, mitä ne tekee. Sä voit antaa niille luottamuksellista informaatiota, jakaa enemmänkin, koska ei ne käytä sitä väärin. Mikä on tämmöinen algoritminen organisaatio? Mun yksi hypoteesi on se, että meidän organisaatio siirtyy tämmöisiksi niin kuin, soluiksi, joissa voi olla muutama henki, joita algoritmit paljon auttaa, jotka on aika itsenäisiä, jotka on sitten jotenkin niin kuin, löysästi kytkeytyneitä toisiinsa. No okei, jos tämä olisi se tilanne, niin mitä se tarkoittaa esimerkiksi korporaatioiden kannalta? Me ollaan nimittäin nyt siinä tilanteessa, että meillä on se hierarkia ja sitten meidän pitäisi olla tilanteessa, jos meillä on aivan toisenlainen. Miten ne kommunikoi, mitä se toimii, kuka on vastuussa, mitä vastuu tarkoittaa. Meillä on koko pakka on ihan levällä. Ja nyt niin kuin kuulostaa siltä, että Voipio tuossa nyt taas lähti vähän kierroksille ja tuonne jonnekin otti sen helikopteriperspektiivin sijasta jonkun tämmöisen Voyager-luotain perspektiivi, mutta kun se fakta on se, että nämä algoritmit, jotka meillä on kyvykkäitä tekemään ja jotka voisivat olla toimimassa, ne on täällä meidän kanssa jo nyt. Eli tämä on vaan kiinni siitä, että miten me niinku saadaan järjestettyä meidän organisaatiot uudelleen. Ja tästä tulee mun mielestä paljon kaikenlaista kysymystä, ihan filosofisista ja eettisistä kysymyksistä alkaen. Ehdottomasti, ja jos jatkaa Asterix-vertausta, niin voisiko ajatella niin, että me ollaan niitä roomalaisia ja sitten se tietyllä tavalla se tekoäly on sitten se taikajuomaa nauttinut gallialainen, siitä pienestä gallialaiskylästä joku kaveri, olkoon sitten vaikka se Asterix, ja me ei tosiasiassa tiedetä, että mihin se kykenee.
Joo, oikeastaan voisi. Mä tykkään. Tuo hieno kuva. Mut se on vähän, se on semmoinen taikajuoma. Joo. Tuossa oli Harari kirjoitti Nexus-kirjassaan tässä uusimmassa, niin just samantyyppisiä keloja ja kieltämättä. Täytyy sanoa, että sitten kirjasta, että sille olisi niin kustannustoimittaja tehnyt hyvää. Se oli vähän raskas, mutta tosi kiinnostava näkökulma kanssa, jos joku haluaa niin kuin noita skenaarioita pohdiskella. No täysin sivukommenttina, jos pääset Hararin asemaan, niin sä voit kirjoittaa vähän raskasta kyllä ihmiset, sen silti lukee. Niin mutta tämä on ihan totta ja siis tämähän niin kuin nousee yhteiskuntaan. Nyt katsottiin sitä yritysten tasolla ja tässä kohtaa mä kysyn, että no fine, että kun me tehdään se strategia, jolla me tähdätään jonnekin vähän kauemmas, otettiinko me tätä mitenkään huomioon? Ja sitten me sanotaan, niin kuin, no ei me otettu, koska se on liian vaikea ottaa huomioon. Okei, näin voi toimia, mutta millä todennäköisyydellä niin kuin nämä asiat eivät vaikuta muutaman vuoden kuluttua merkittävällä tavalla? Niinpä. 2 tämmöistä loppukysymystä vielä. Mä itse ajattelen, että toivo on vastuullisuuden keskeinen polttoaine. Sen takia, että jos tulevaisuus näyttää toivottomalta, niin silloin se vastuullinen toimintakin voi näyttäytyä turhalta. Miten sä näet sen asian ja ennen kaikkea, että miten me voitaisiin lisätä sitä toivoa? En halua kysyä, että onko meillä toivoa, mutta miten me voitaisiin lisätä sitä? Siis meillä on toivoa. Siis meillä on asioita, jotka on haastavia. Meillä on niin kuin pitkällä aikavälillä meillä on ilmastonmuutos, joka on oikeasti aika hankala ratkaistava, mutta meillä löytyy siihen eväitä. Meillä on geopoliittisia ongelmia ja kyllä ne sitten jossain vaiheessa nekin rauhoittuu ja niin edelleen. Niin kuin, ei tässä ole toivottomuuteen syytä hypätä. Meillä on perusasiat kunnossa. Meillä on hyvä lähtökohta lähteä eteenpäin. Mä rakentaisin sitä toivoa sillä lailla, että niin kun, no hitsiläinen, jos sä oot tuolla räntäsateessa kävelemässä ja tuntuu ankelta, niin onko se hyvä strategia, että sä istahdat siihen jalkakäytävälle ja odotat, että räntä sataa päälle? No ei, vaan siis meidän pitää vaan niin kuin ruveta miettimään, mikä se tulevaisuus on, mitä se parempi tulevaisuus merkitsee meille ja sitten lähteä menemään sitä kohti, löytää tekemistä eikä jäädä niin kuin käyttämään aikamme siihen, että me murehditaan. Ehdottomasti. Meillä on toivoa ja siis historiallisesti oikeasti tulevaisuus on niin kuin pitkällä aikavälillä ollut aina parempi kuin aikaisemmat ajat. Niin on, ja ihminen on ollut aika selviytymiskykyinen monissa tilanteissa. Viimeinen kysymys. Miten strategia sun mielestä pitäisi pelastaa? Strategian haasteet tässä ajassa on tietenkin vähän tämmöisiä, että meillä on kovin nopeasti muuttuvaa aikaa ja mun mielestä niin kuin jos me vastaan ensin, että miksi strategia pitäisi pelastaa, niin minusta on aivan itsestäänselvää, että juuri tässä ajassa me tarvitaan sitä pitkäjänteistä ajattelua. Ja se varmaan vastaa vähän jo siihen, että miten strategia pitäisi pelastaa. Eli ollaan aika valmiita niin kuin toteamaan, että hyvä semmoinen niin kuin kovin tarkka, tiukka suunnittelu vaikka 5 vuoden aikajänteellä, niin se voi alkaa olla vähän hankala. Mutta pelastetaan se strategia sillä, että me ruvetaan miettimään niitä, mitkä on meillä ihan oikeasti olennaisia asioita ja mitkä on niin kuin riippumattomia tämmöisistä jostakin jonkun tomppelin tullijutuista tai muusta tämmöisestä, vaan mikä on niin kuin oikeasti sitä meidän ydintä, mitä me halutaan saada aikaan. Sitä kautta se löytyy se hyvä strategia ja kyllä mä sanoin, että nimenomaan strategiatyöskentelyllä on itse asiassa nyt paljon enemmän tilausta kuin silloin, kun meillä on semmoinen raiteella menevä juna. Täysin samaa mieltä. Erittäin lämmin kiitos, että tulit vieraaksi. No niin, kiitoksia. Kiitos, että kuuntelit. Jos kaipaat jeesiä missä tahansa strategiaan liittyvässä asiassa, esimerkiksi strategiaprosessissa tai strategian todeksi elämisessä, niin autamme mielellämme. Navigoi osoitteeseen talentre.fi ja nakkaa viestiä. Pelastetaan strategia yhdessä.